No niin, eli käydään nyt tämmönen pikainen läpikierto. Siinä on 6045 Setore. Se on meidän niinku joka renkaassa ketjut ja pikkulaittoa siinä on. Se on meillä talvet nykyään seisoo enimmäkseen tuo 361 valametin takia. Tuo on niin paljon näppärämpi näihin pihahommiin näin talvella lumia työnnellä ja näin kaikkea. Ja tuossa Setorista tulee aivan varmasti ensi kesänä, kun ruvetaan puutöitä tekemään, niin tulee enemmän videota. Siinä on 742 VL valametti, tehastekoinen pyöräkuormaaja, 702 pohjalle valmistettu. Siihen tulee aivan varmasti ohjaushydrauliikka videota. Se on aivan varma, kun se pitäisi huoltaa. Tää hydrauliikkaremonttia tulee tähän huomattavasti ja muutenkin laitellaan valoja lisää ja pikkusen koneremonttia ja öljyvuotoja korjaillaan ja semmoista pientä. Siinä on 93 turbosaappi. Siellä on pelli alla vähän kaikkea. Se on nyt ihan projektina sen verran laitettu kasaan, että sen pysyy tähän siirtää talveksi taas. Siitä ehkä tulee jotain videon pätkää minun osalta. Siinä on massikasta valmistettu ropuri mehtäkone. Se on meidän niinku kesänä niinku päätyökoneena, millä ajetaan kaikki puut, talven puut ja näin ikkää. No eipä nyt ollut ajatuksissani lähin römpimään, kun ei ollut edes kengät. No se on sama kuin mä menen sisälle nyt. Kengät on jo täynnä lunta. Se on itse ahettu kone. Mutta tuo ahin on vielä ihan kysymysmerkkinä, että annetaanko sen olla, kun se ei kumminkaan niin paljon tehoa tuonut, tai niinku hyötyä tuon lisää. Syötöt siitä on nostettu. Siitä tulee paljon videoita oletettavasti tulevaisuudessa. Kesältä kun ajetaan puita ja muutenkin puuta se tulee aika paljon varmaan. Siinä on justiinsa ahin. Ehkä poistetaan tai vaihdetaan parempi ahin, sopivampi ahin, tehdään uudestaan pakosarjat, kaikki vastaavat. Että siitä oletettavasti. Sitten meidän pikku Fergusoni, pikku massikka, tämmönen ihmeinen juoksuhämähäkki. Hyvin isolla koneeseen nähen niin kaivuu päällä. Siihenkin tulee hydrauliikkaremontti, tämä ei ole kauaa meidän talossa loppuunsa ollutkaan. Pääsylinteri vuotaa. Niin siis puomin pääsylinteri vuotaa pikkusen. Ja sitten tuo... No molemmat pääsylinterissä vuotaa. Öljyä. Tämäkin... No tässä on aika paljon tekemistä. Tää on tämmönen meidänkin pikku kesäharrastus, että täällä kaivellaan kaikkia mitä tarvitsee. Että sillä pärjää aika pitkälle. Mitä meidän nyt tarvitsee. Nissan Patrol. GR Y60. Se on meidän niinku piha-autona, kotiautona ollut. Se on vieläkin kyseenalaisettavana, että siellä olisi runkopalkeessa olisi mätää. Että tuo kori varmaan joskus nostaa, jos se vielä liikenteeseen haluaisi. Se vielä tekisi mieli laittaa. Runkopalkit pitäisi tehdä uusiksi. No peltitöitä, niitä riittää. Et niitä on ja raakasti, mutta ihan peltiä, sitähän tekee hitsaamalla lisää. Ohjaustehostimen letku sitä pamahti viime kesänä. Siinä on semmonen E39 Pemari, mihinkä otan muutaman kuvan tähän, jos mulla löytyy niitä vielä. Se oli semmonen kesän ihme. Ostin sen halvalla. Se on niinku 2 ahtimella. Se on kysymysmerkki, sen voisin halvalla myydä tosta eteenpäin, että sais tulevaisuuden harrastuksiin vähän rahaa siitä talteen. Siinä on mun käyttöauto. Ihan perusportteri, ei mitään erikoista. Muutaman vuoden on kerennyt olemaan. Sitten täältä löytyy niinku meikäläisen lisää harrastuksia. Täältä aitan puolelta. Siinä on... Mikähän tämä olisi? Mitä mä valehtelisin? Joku 86. Joku, oiskohan ollut. KX piikkinen kava, mikä on vaihdettu etupää. Tää on semmonen vähän niinku... Sillä ajetaan ja huolletaan kone. Mutta ulkoisesti ruma kuin mikä. Siinä on... 95. Oiskohan?
En muista ulkoa. 95 2,5 YZ. Siihen tehtiin koneremontti, mutta sitten todettiin, että siinä on kampiakselilla lyönyt laakeri tyhjää, niinku tukilaakeri, tai siis petilaakeri, nyt mä puhun taas omiani. Petilaakeri lyönyt tyhjää, se pitäisi lähettää koneistettavaksi, että siihen vähän vaihdetaan. Lyödään lisää rautaa tai katsotaan pikkusen pois, että saadaan seuraavaa koko laakeri sopimaan siihen. Se on kiukkunen vähän, mutta laakeri vikainen. Tai siis kampiakseli vikainen, ja kampiakseleitahan ei uusia. Sitten, mitähän tässä muuta? Siinä on rivi moottorisahoja ja kaiken maailman laitteita täällä. Että jos kiinnostaa, niin laitetaan pyöristä videoita. Ensi kesältä varmasti tulee noista muista kaivinkoneista. Tai siis tästä massikan kaivinkoneista. Propurista eli mehtäkoneista. Molemmista traktoreista. Ja oletettavasti autovideoita tulee vielä sitten kaiken päälle. Tää nyt kilekka on vienyt tämän talven nyt kaiken huomioon meikäläiseltä, että sen takia pikkusen se on ollut pohjasta nyt, mitä mä aloitin tämän videoiden teon. Mutta joo. Tämmönen pikku näppärä 361 Valametti piharattorina. Siihen on itse tuo etukuormaa asennettiin kesä 2 sitten, en muista tarkalleen, että tehdään tuohon astinlauta tai astin jalusta tuohon, että on vähän helpompi astua sisään. Tästäkin tulee varmaan lisää videoita sitten tulevaisuudessa enemmän.